Hyvää huomenta katsojat. Minä ja Iida ollaan oltu eräillä hetkiä kanssa puolelta. Tänään me lähdetään kotiin. Nyt vähän aamupalaa. Iidalla on puuroa, jossa on maskalla ja mulla on puuro, jossa on jotain ongelmaa. Me ollaan nyt menossa kauppaan, ostaa jotain, ei vielä tiedä mihin. Tai siis ei tiedä vielä mitä ostetaan, mutta jotain. Ostosten esittely, eli mansikkarabarberi, tällainen homma. Ja sitten tällainen munkki. Ja Iidalla on persikka, aprikoos. Eikö persikka, aloe vera? Juoma. Me tultiin nyt kirppiksellä vähän kattelemaan, mutta me ei varmaan ostaa mitään, koska ei. Eli nyt on syöty ja nyt me otetaan päikkäriä. Paitsi Iida tekee tuolla jotain, kaivaa kassia. Toi kyllä jätetään. Joo. Me ollaan nyt siis juna-asemalla ja odotetaan junaa. Tultiin Candy Towniin, Kouvolan Candy Towniin. On kiva. Me tultiin Jokikkoon kauppaan odottaa, että Iida katoo. Ja me istumme kaupun päällä. Sieltä se Iida tulee. Hyvä. Onks pakko syödä kokonaan? Joo. Noniin, eli me tehdään on pakko. Mä pakotan Iidaa maistamaan Brain Blastersia, koska joo. Ja nyt tuu tähän kameraan, tuu tänne päin. Mä otin tällaisen watermelon. Joo, watermelon. Mä otin raspberryn. Eiku blueberryn. Ja mä Brain Blaster. Haluatko tulla mukaan? Ota tää sulla olemaan. Iidan pikku. Syödäänkö me kaikki? Joo, oikeesti tuu. Noniin, kaikki kameraa. N. No, tää ei oi, N. Y. Pakko. N. Y. T. Olkuvetääkin myös. N. On mä nauran. T. Nyt okei, me otetaan video just. Noniin, sori jos tossa ei näy nyt. Eikä tästä. Noniin, kaikki kameraan tulee tän N. Y. T. Nyt. Ei edes paha. Ei, pidä se susta. Väkivaltainen. Ei oikein. Ai, oikein syliä. Oikein syliä tänne. Tää on ihan hirveä. Olkulla on zero. No reaction. Kieli. Ai niinku Iidalla on karttakieli. Googlettakaa mikä se on. Ulkopuolelle. No en tiedä. Siis miten sä pystyt? Sä tunnut en mä tiiä. Ei oo ollut hyvä pakkus. Ei niin. Toi ei ollu ees paha. Ei oo paha, okei. Toi on sota. Sitä ei oo oikeesti paha. Onhan. Siis Oi. Joo. Ei toi ees siis ollut ei niin. Siis mun mielestä toi oli joku 3,5/5 kirpää. Entä susta? 1/1. Toxic. Se oli kyllä 5/5 kirpeätä. Mua alkoi sattua koko suun. No Iida, jos olisit maistanut Toxic Waste, niin sä olisit varmaan kuollut. No oikeesti varmaan. Se Siis on joku koksekko. Kiitos kun katsoit tän.
Toi kyllä jätetään. Joo.